No niin, tervetuloa tänne Juhisreisin karkeelle. Kattokaa, nyt on saatu oikein makee 4000 kilon kaksipilari nosturi tänne pystyyn ja testit on kovassa käytössä. Tuntus toimivan, siinä alussa nostettiin vähän kevyempää autoa ja nyt siinä on sitten tuo vähän isompi S-sarjalainen Mercedes. Ja siihen täytyisi tänään kuulkaa talvirenkaat vaihtaa alle, eli nastarenkaat, koska nyt on luvattu sellaista keliä, että kohta saattaa mennä vähän pakkaselle. Niin mieluusti vaihdetaan talvirenkaat alle ennen kuin se lumi on maassa. Meinaan sitten liukkaalla, se on vähän ikävä lähteä, jos täytyy kauppaan mennä tai muuta, niin no, tiedätte kyllä mitä se tapahtuu. Eli tuolta pitäisi hyllystä tuolla pinkkarilla nostaa nyt noin Mersun renkaat alas ja sit sitä ennen oikeastaan voisi melkein ottaakin sieltä jo noin kesärenkaat pois. Koska ne lähtee tästä nyt tosi helposti. Tää mutterin vääntää, niin tää jaksaa kyllä oikein hyvin ottaa täältä nää irti. Ja no, joo, voi olla, että vähän on löystänyt niitä ja valmis, mutta siis en oo käyttänyt kuitenkaan ollenkaan tähän niinku perinteistä ristikkoavaajaa, vaan ihan tällä mutterin vääntäjällä kokonaan ajattelin ottaa täältä irti. Eli sitten vaan, voi olla vähän jumissa. Sieltä se kuulkaas lähtee ja pulttikin tippuu sopivasti. Ensimmäinen. Tässä on vähän tämmöstä niinku formulahenkeä, kun sen ottaa vaan näitä pois ja heti se jää jumiin, sanoin tuon. Seuraavaksi täytyykin täällä pinkkarilla vaan nostaa tuolta noi Mersun talvirenkaat alas. Ne on tuossa lavan päällä alimmaisena. Katsotaan vähän missä kunnossa noi renkaat ja vanteet on ja heitetään sitten tonne auton alle. Älä nyt sano, että mulla loppu akku tästä. Eli siis tosta pinkkarista loppu akku, niin sillä välin mä oon putsailemassa näitä vanteita täällä. Eli mä vaan kastelen ne vedellä ja heitän siihen ihan vanteen puhdistusaineet, pesuaineet kunnolla. Ja hinkkaa nää nyt aivan kiiltäviksi. Meinaan ne on sitten keväällä paljon mukavampi asentaa paikalleen takaisin, kun ne on hyvässä kunnossa. Eli mä vähän pidän kirjaa näistä vanteista kanssa, että mikä on ollut missä. Toi on ollut esimerkiksi vasemmalla puolella takana ja sitten toi on ollut vasemmalla puolella edessä. Ja nyt on saatu pinkkariin sen verran akkua, että uskoisin, että saadaan nämä renkaat täältä kyydistä. Tässä on siis iso kasa renkaita ja niistä tuohon Mersuun menee nämä alemmat nastat. Eli tässä on Saabin vanhat kesärenkaat. Eli tässä on nämä Mersun vanteet. Mä voin vähän vilauttaa niitä. Eli ne on tämmöiset ihan tyylikkäät 17-tuumaset. Nyt täytyisi näistä katsoa vähän pyörimissuuntaan ja heittää niitä tonne auton alle kohilleen. Ja katsotaas. No tää menee ainakin heti vasemmalle puolelle. Katsotaan mihin toi menee. Tästä löytyy heti rengas tälle puolelle. Eli siinä on Mersuun yksi rengas. Täältä taitaa löytyä sopivasti toinen. Heitetään sinne vannetta paikalleen. Ja mä oon tehnyt tutkimusta, niin tänne ei mahukaan se mun hylsy siinä mutterin vääntimessä. Niin mennäänkin sitten täällä ihan perinteisellä. No niin, se lähti lentoon. Eli siis mennään ihan perinteisellä pulttimetodilla. Pulttimetodilla siis tällä mukana tulleella Mersun OEM alkuperäisellä vääntimellä, mikä osa onkaan. Tällä saa sen sinne kunnolla paikalleen. Ja ensimmäinen pultti paikalleen, se tuntuu olevan siellä. Ja sitten laitetaan vastakkaiselle puolelle. Ja talvirenkaat vaan joka nurkkaan samalla tavalla. Ja sitten lasketaan kohta auto alas ja kiristetään ne vähän jatkovarren kanssa. Ja täytyy vähän katsoa, että onko renkaassa painetta. Ja jos ei ole, niin lisätään vähän. Mutta ensimmäinen talvirenkaas on paikallaan. Ja kieltämättä vähän ehkä pappaluukki tästä tulee, mutta se kuuluu asiaan. Ja näin ikään on saatu Mersuun kunnon pappaluukki vanteet alle. No ihan sama, eipä niitä ajaessa tule katsottua. Eli tuommoiset 17-tuumaiset nastarenkaat sieltä alta nyt löytyy. Seuraavaksi lasketaan auto vaan takas tuohon maan pinnalle. Ja kiristetään ne sitten kunnolla, niin ei lähde ainakaan irti. Sieltä saadaan se lukko pois, eli ensin se nousee vähän matkaa ylös ja nyt se lähtee sitten siitä alaspäin. Ja tehdään nyt heti tässä vaiheessa tämä vähän tiukempi kiristys ennen kuin otetaan nosturin tassu pois tuolta alta, niin ei vaan sitten unohu. Eli kunnolla vaan käsimomenttiin ja ainakin takaa näytti menevän renkaat vähän länään, niin niihin täytyy ilmaa sitten laittaa lisää. Ja nyt kun sinne on saatu ne nastarenkaat kiristettyä paikalle, niin täältä vaan nostetaan toi lukitusmekanismi, niin saadaan sieltä tällä tavalla nää tangot pois alta. Tässä on siis juuri pestyt Mersun noi kesävanteet. Kattokas, eiks ookki aika hienossa kunnossa. Ne jää nyt kuulkaas tähän kuormalavalle ja mä heitän ne tonne takaisin hyllyyn.